No niin, oikein paljon tervetuloa tässä videon pariin. Ja nyt, jos tämä video saa 50 likeä, niin mä menen uimaan järveen. Ja niin, jos tämä video saa 50 tykkäystä, niin mä menen järveen uimaan. Ja sanotaanko viikon sisään. Jos ei tuu 50 tykkäystä, niin silloin mä en mene uimaan. Mut jos tää video saa 50 tykkäystä, niin sit mä menen uimaan järveen. Ja jakakaa tätä videoa teidän kavereille. Ja tälleen. Ja se olisi mä tätä kertaa. Moi moi moi.